Kruunu on puhunut, eikä sitä tällä kertaa voida perua. Poikkeuksellisessa tapahtumasarjassa, joka on lähettänyt shokkiaaltoja Buckinghamin palatsiin, Montecitoon ja kaikkiin kuninkaallisiin kirjeenvaihtajiin Lontoosta Los Angelesiin, prinsessa Anne on tehnyt jotain, mitä monarkia melkein ei koskaan tee. Hän on vetänyt rajan hiekkaan, kovan institutionaalisen perustuslaillisen rajan, ja tuohon rajan on kirjoitettu Lillethin nimi. Meghan Marklen maailma, huolellisesti kuratoitu kynttilöiden, hyvinvointikampanjoiden ja kuten aina, brändäyksen imperiumi on nyt vapaassa pudotuksessa, koska kuninkaallinen perhe ei enää seuraa tilannetta etäältä. He toimivat ja ovat tehneet täysin selväksi, että Lietin tulevaisuus ei ole enää yksinomaan Meghanin käsissä. Tässä on siis kysymys, joka sinun on kysyttävä itseltäsi juuri nyt, ennen kuin jatkamme. Kuinka pitkälle on liian pitkälle lapsen julkisuuskuvan suhteen? Ja missä vaiheessa äidin kunnianhimo muuttuu joksikin, mitä muu maailma, mukaan lukien 1000 vuotta vanha monarkia, ei yksinkertaisesti voi sivuuttaa? Pysy mukana, sillä se, mitä on tapahtunut vain viimeisten 3 viikon aikana, on dramaattisempaa, oikeudellisesti räjähtävämpää ja emotionaalisesti raaempaa kuin mikään, mitä olemme nähneet Windsorin huoneelta vuosikymmeniin. Tämä ei ole tabloidijuorua, tämä on dokumentoitu, tämä on aika leimattu ja tämä eskaloituu tunneilta. Kokous, joka muutti kaiken. Palataanpa 23. tammikuuta 2026. Buckinghamin palatsin kullattujen seinien takana tapahtui jotain ennennäkemätöntä. Koolle oli kutsuttu kriisikokous, ei rutiininomainen tiedotustilaisuus, ei seremoniallinen kokoontuminen, vaan täysimittainen hätäistunto. Ja huoneessa olleet ihmiset kertovat teille kaiken siitä, kuinka vakavaksi tilanne oli muodostunut. Prinsessa Anne puheenjohtajana kokouksessa. Kuningas Carle kolmas läsnä henkilökohtaisesti. Prinssi William, herttuatar Sophie, kuningasperheen tärkeimmät oikeudelliset neuvonantajat, ja tässä on yksityiskohta, jonka pitäisi pysäyttää teidät. Ulkopuolinen edustaja Yhdistyneen kuningaskunnan lasten ja perheiden ministeriöstä. Mietipä tätä hetki. Kun valtion viraston lastensuojeluviranomaiset tuodaan Buckinghamin palatsiin keskustelemaan kuninkaallisesta perheestä, et ole enää perheriidan alueella. Olet institutionaalisen väliintulon alueella. Istunto kesti yli 3 tuntia. 3 tuntia. Ja kaikkien kertomusten mukaan tuosta huoneesta paljastui laajin lastensuojeludirektiivi, jonka monarkia on antanut yli 20 vuoteen. Miksi? Koska prinssi Harryn oman Yhdistyneen kuningaskunnan neuvoston toimittamat sisäiset oikeudelliset raportit olivat saavuttaneet kuninkaalliset viranomaiset, ja ne sisälsivät sisäpiiriläisten kuvailemia vakavia hälyttäviä tietoja 2 Kaliforniassa asuvan lapsen, Archien ja Lietin hyvinvoinnista. Seuraavana aamuna 24. Tammikuuta 2026 Clarence House julkaisi lausunnon, eikä tämä ollut pehmeä, diplomaattinen tai huolellisesti muotoiltu kuninkaallisen PR:n-osoitus. Kyseessä oli julistus. Siinä luki muun muassa: kuninkaallinen perhe ilmaisee syvän huolensa mestari Archien ja Lady Lillethin fyysisestä, emotionaalisesta ja koulutuksellisesta hyvinvoinnista. Kaikki yritykset sisarusten kaupallistamiseksi tai erottamiseksi taloudellisista tai imagosyistä tuomitaan nimenomaisesti ja ovat vastoin kaikkia kuninkaallisia eettisiä ja perustuslaillisia normeja. Kaupallistaa. Tuo sana valittiin tarkoituksella. Ja Meghan Marklen tiimi tiesi tarkalleen, keneen se oli kohdistunut. Ennen kuin jatkamme, jätä kommentti alle ja kerro meille, onko mielestäsi kuninkaallisella perheellä oikeus puuttua siihen, miten Meghan kasvattaa lapsiaan Amerikassa. Tämä kysymys on kaiken seuraavan ytimessä. Liibet lokit, mitä he löysivät. Tässä kohtaa tarina saa käänteen, jota on vaikea kuulla, varsinkin niille, jotka uskovat lasten antamiseen olla lapsia. Prinsessa Annen
Neuvonantajatiimi kokosi sen, mitä sisäpiiriläiset ovat kutsuneet yksityisissä palatsipiireissä libet-lokeiksi, yksityiskohtaiseksi dokumentoiduksi selvitykseksi 6-vuotiaan lapsen viikoittaisesta aikataulusta. Emmekä puhu koulujuoksuista ja leikkitreffeistä. Tämän sisäisen kansiotiedon mukaan tämä oli Lillethin viikko. Maanantai ja keskiviikko lyhytvideoiden kuvauksia As Ever brändille. Torstai ääniharjoittelua mahdollista äänikirjakerrontaa varten. Perjantai Mommy and Me tuotekuvauksia 2 tulevaan hyvinvointikampanjaan. Ja viikonloppuisin brändiin liittyviä aktiviteetteja, kuten live-striimejä, pakkausten avaamista, lelujen esittelyjä ja virtuaalisia tapaamisia yksityisillä alustoilla. Anna tämän painua mieleesi. Kyseessä on 6-vuotias. Hänellä ei ole vielä kaikkia aikuishampaitaan. Hän on iässä, jossa useimmat kehityspsykologit ovat yhtä mieltä siitä, että vapaa leikki ei ole ainoastaan tärkeää, vaan myös neurologisesti kriittistä. Hän osallistui viikonloppuisin brändikuvauksiin, ääniharjoituksiin ja virtuaalisiin tapaamisiin. Mutta luvut eivät valehtele. Prinssi Harryn asianajajien toimittamien asiakirjojen mukaan Lillet oli tehnyt yli 192 työtuntia lokakuuta ja 31 joulukuuta 2025 välisenä aikana. Tämä on vastine, joka mainitaan nimenomaisesti hakemuksessa, jossa mainitaan 6 aikuisen työviikkoa 1 vuosineljänneksen aikana lapselle, joka oli juuri täyttänyt 6. Prinssi Williamin vastaus, joka annettiin suljetun oven takana 30. tammikuuta, ei ollut harkittu. Se ei ollut diplomaattinen. Se oli raaka. Hän on 6-vuotias ja jo uupuneempi kuin useimmat 30-vuotiaat työssä käyvät naiset. Tämä ei ole lapsuutta. Tämä on hyväksikäyttöä. Nämä tulevan kuninkaan sanat ovat nyt tallennettuina. Ja sitten olivat urakoitsijoiden kertomukset. Useat As Ever-brändiin liittyvät entiset työntekijät puhuivat nimettömästi palatsin tutkijoille ja kuvailivat kohtauksia, joita on epämukavaa kuvitella. Yksi kertoi, että Liet itki hiljaa yli 15 minuuttia unohdettuaan käsikirjoitetun repliikin, vain jotta Meghanin henkilökohtainen avustaja kertoisi hänelle, että hänen täytyy oppia selviytymään. Toinen kuvaili tapausta, jossa Meghan, jonka kerrottiin turhautuneen kuvausten viivästykseen, korotti ääntään Lilletelle ja sanoi, jos haluat rakentaa jotain tässä maailmassa, sinun on ilmestyttävä paikalle joka kerta. Ei poikkeuksia, hän puhui 6-vuotiaalle lapselle. Meghanin tiimi on tyrmännyt nämä kertomukset harhaanjohtavina ja liioiteltuina, mutta palatsi ei luottanut urakoitsijajuoruihin. Heillä oli dokumentaatio, sopimukset, aikataulut ja kenties kaikkein musertavinta Lietin itsensä sanat. Lause, joka räjäytti huoneen auki. Meidän on pysähdyttävä tähän, koska jaamme aikoinaan hetken, joka kaikkien kuninkaallisten sisäpiiriläisten kertomusten mukaan muutti lämpötilaa jokaisessa palatsin tiedotushuoneessa, jossa se luettiin ääneen. Joulukuun lopulla 2025 prinssi Harryn lakitiimin palkkaama ulkopuolinen lastenpsykologi piti 2 luottamuksellista videotapaamista Lietin kanssa. Lapsen lausunnot eivät olleet oikeudellisesti sitovia, mutta se mitä hän sanoi oli niin selkeää, niin yksinkertaista ja niin sydäntä särkevää, että kun se luettiin hätätiedotustilaisuudessa Windsorissa 13. tammikuuta, se pysäytti huoneen kylmästi. Lilette sanoi, haluan mennä paikkaan, jossa minun ei tarvitse hymyillä joka kerta. Haluan olla Archien kanssa. Eräs kuningasperheen lähde kuvaili sitä näin. Kyseessä ei ollut vain tytär, joka pyysi veljeään. Se oli lapsi, joka hylkäsi esiintymisen identiteettinsä vuoksi. 6-vuotias tyttö, joka ei pyytänyt lelua, ei pyytänyt karkkia, vaan pyysi musertavan emotionaalisen selkeästi päästä jonnekin, missä hänen ei tarvitse esiintyä ollakseen veljensä kanssa. Ja se tuo meidät tarinan toiseen lapseen. Hän, joka on pitkälti kadonnut näkyvistä. Hän, jonka poissaoloa
Herttuatar Sophien kerrotaan kuvailleen yksityisessä kuninkaallisessa istunnossa hiljaisuudeksi, joka huutaa, missä Archie on. Tämä kysymys on vaivannut kuninkaallisen perheen vanhempia jäseniä yli vuoden ajan, eikä maailma ole kysynyt sitä tarpeeksi kovaa. 7-vuotias Archie Harrison ei ole esiintynyt missään julkisissa tai yksityisissä kuninkaallisissa kanavissa. Tämä lapsi piti kuninkaallisten tarkkailijat arvailujen varassa. Archie Harrison, kenties epätavallinen kuninkaallisille, yli 14 kuukauden ajan, ei mediassa, ei perhekuvissa, missään. Ja tämä katoaminen on suorassa häiritsevässä ristiriidassa hänen sisarensa lähes jatkuvan näkyvyyden kanssa. Lileet on esiintynyt mainosmateriaaleissa, brändikampanjoissa ja tuotekuvauksissa. Archie on poissa. Perheen sisäisten raporttien mukaan nimeämättömän Los Angelesin alakoulun koulunkäyntitiedot ovat osoittaneet satunnaista läsnäoloa ja emotionaalista vetäytymistä. Prinssi Harryn omissa luottamuksellisissa muistiinpanoissa kuvaillaan poikansa osoittavan ahdistuneita reaktioita, kun kameroita tai kuvausvälineitä on läsnä. Pojalle on kehittynyt sellainen, jota voi kuvailla vain vastenmielisyydeksi valokuvaamista kohtaan. Ajattelepa tätä. 7-vuotias poika, prinssin poika, kuninkaan pojan poika, ja hän on alkanut pelätä kameroita. Herttuatar Sophien kerrottiin pitäneen puheen Kensingtonin palatsissa 29. tammikuuta pidetyssä kuninkaallisessa strategiakokouksessa, joka jätti huoneen hiljaisuuteen. Hän sanoi, Archien poissaolo on hiljaisuus, joka huutaa. Meidän on varmistettava, ettei hän jää emotionaalisesti orvoksi, kun molemmat vanhemmat ovat julkisessa sodassa. Hän kertoi myös ilmaisseensa huolensa kuulemastaan, että Archie on harvoin tekemisissä ikätovereidensa kanssa, että hän on käyttäytynyt vetäytyväisesti ja välinpitämättömästi muiden seurassa, ja että kun kuvauskalusto tulee kotiin, hän järkyttyy näkyvästi. Harryn omat kertomukset vahvistavat tämän. Hänen poikansa vetäytyy emotionaalisesti Lilyn kuvausten aikana. Epämiellyttävä totuus, jonka kanssa palatsi nyt painii avoimesti. Yhtä lasta ylivalotetaan. Toinen lapsi tehdään näkymättömäksi, ja molemmat näyttävät kärsivän täysin eri tavoin. Joten meidän on kysyttävä teiltä uudelleen, uskotteko Meghanin olevan tietoinen tämän tilanteen vaikutuksesta molempiin lapsiin? Kerro meille kommenteissa, sillä vastaus tähän kysymykseen muokkaa kaikkea siitä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Prinsessa Anne vetää rajan. Tässä kohtaa prinsessa Anne astuu täysin tämän tarinan keskipisteeseen. Ja kun prinsessa Anne astuu jonkin keskipisteeseen, kiinnitätte huomiota, koska tämä nainen ei suoriudu. Hän ei teeskentele, hän toimii. Tammikuun 27. päivänä prinsessa Anne pyysi virallisesti prinssi Harryä toimittamaan niin sanotun kuninkaallisen lapsensuojelutiedotteen yksityiskohtaisen kehyksen, jossa selitetään, miten hän aikoo suojella molempien lasten fyysistä, emotionaalista ja koulutuksellista koskemattomuutta Yhdysvalloissa. Tammikuun 28. Päivänä Meghan Markle sai virallisen oikeudellisen ilmoituksen, jossa häntä vaadittiin vastaamaan kuninkaalliseen käyttäytymistiedusteluun. Kirjeessä vaadittiin kirjallista perustelua hänen päätökselleen poistaa Libet akkreditoidusta koulustaan, Brentwood Academista, ja siirtyä täyteen kotiopetukseen, erityisesti koulun joulukuussa 2025 antaman virallisen huolenaiheilmoituksen jälkeen. Se vaati myös hänen kirjallista selitystä sille, miksi hän kieltäytyi Brentwoodin lastensuojeluneuvojien aiemmin tarjoamasta psykologisesta valvonnasta. Ja 31. tammikuuta Clarence House jätti harvoin käytetyksi, mutta perustuslain sallimaksi kuvailussa toimenpiteessä virallisen pyynnön Kalifornian osavaltion lääketieteellisille lautakunnille Yhdistyneen kuningaskunnan terveysyhteyskanavien kautta hankkiakseen täydellisen psykologisen ja terveyshyvinvointiraportin sekä Archielle että Lietille.
Toisin sanoen Britannian kruunu pyysi virallisesti Atlantin valtameren yli 2 Yhdysvalloissa asuvan lapsen terveystietoja, koska näillä lapsilla on kuninkaallista verta. Ja palatsi uskoo, että veri luo suojeluvelvollisuuden, joka ei pysähdy millään rajalla. Meghan ei ole vastannut. Hänen tiedottajansa kuvaili monarkian sävyä holhoavaksi ja tunkeilevaksi. Mutta tässä on se juttu, ja tämä on ratkaisevaa. Palatsi ei tehnyt ehdotuksia, he antoivat institutionaalisia ohjeita, joita tukivat dokumentoidut todisteet ja oikeudelliset kehykset, jotka edeltävät Meghan Marklen olemassaoloa useita satoja vuosia. Brentwood Academy ja 10 sopimusta. Puhutaanpa Brentwood Academysta, koska Meghan on pitänyt tämän palasen palasessa hyvin huolellisesti poissa julkisesta keskustelusta. Lajat ilmoittautui Brentwood Academyyn Los Angelesissa. Joulukuun alussa 2025 Meghan otti hänet pois koulusta. Ilmoitettuna syynä olivat erimielisyydet opetussuunnitelman vapaudesta ja mediarajoituksista. Mutta 10. joulukuuta 2025 Brentwood julkaisi virallisen poissaoloraportin, jossa ei pelkästään todettu poissaoloa, vaan myös ilmoitettiin, että sosiaalisen kehityksen tavoitteita ei saavutettu odotetulla tasolla. Kun Harryn asianajajatiimi jätti oikeusasiakirjansa, Brentwoodin kirje liitettiin mukaan todisteena. Siinä mainittiin vakavat poissaolot, kyvyttömyys vahvistaa oppimisen virstanpylväitä ja vakavat huolenaiheet lietin emotionaalisesta itsesäätelystä. Kirjeen päätteeksi suositeltiin, että Lilethille tehdään täydellinen kehitysarviointi, jos kotikoulu jatkuu. Ja sitten on vielä sopimukset. Hovin lähteet vahvistivat, että yli 10 Lietiä koskevaa sopimusta, jotka kattavat muodin, ihonhoidon, käsikirjoitetut videot ja opettavaiset lelumallistot tutkitaan parhaillaan. 10 sopimusta lapselle, joka ei voi laillisesti allekirjoittaa mitään itse. Kun Meghanilta kysyttiin hänen 28. tammikuuta pidetyssä lehdistötilaisuudessaan, työskenteleekö Liet yli 15 tuntia viikossa brändätyn sisällön parissa, hän pysähtyi ja sanoi sitten, hän ei tee töitä, hän luo. Siinä on ero. Hovi ei nähnyt tällaista vivahteisuutta. Ja paine kasvoi entisestään, kun Kalifornian lasten ja perheiden palvelut saivat nimettömän ilmoituksen, jonka uskotaan tulleen entiseltä Archwellin urakoitsijalta. Koskien liiallista mediaosallistumista ja alle 10-vuotiaan lapsen epätyypillistä päivärytmiä. Tammikuun loppuun mennessä virallista tutkintaa ei ollut aloitettu, mutta ministeriö seurasi julkista kehitystä erään raportin sanoin korostuneella mielenkiinnolla. Harry menee oikeuteen. Huoltajuuspommi. Nyt saavutaan kenties koko saagan järisyttävimpään tapahtumaan. Kanne, jota kukaan ei osannut odottaa. Hakemus, joka yllätti Meghanin asianajajat täysin. Prinssi Harry jätti virallisen huoltajuushakemuksen Los Angelesin ylemmälle oikeudelle 2. tammikuuta 2026 hakemus pyysi Archien ja Lilethin täyttä laillista ja fyysistä huoltajuutta. Tämä ei ollut symbolinen ele. Tämä ei ollut neuvottelutaktiikka. Kyseessä oli virallinen oikeustoimi, jonka brittiläinen prinssi nosti amerikkalaisessa tuomioistuimessa ilman Meghanin ennakkotietoa tai suostumusta. Harryn hakemukseen sisältyi lause, josta on sittemmin tullut yksi koko saagan siteeratuimmista lauseista. Sisarusten emotionaalinen kahtiajako ei ole ratkaisu. Se on institutionalisoitunut trauma. Meghanin tiimi ryhtyi toimiin. Tammikuun 6. päivänä he jättivät vastaesityksen, jossa he ehdottivat jaettua huoltajuutta. Archie viettäisi 9 kuukautta vuodessa Harryn kanssa Isossa Britanniassa ja 3 kuukautta Yhdysvalloissa. Lily pysyisi kokopäiväisesti Kaliforniassa vedoten jo käytössä oleviin koulutus-, terapia- ja urajärjestelmiin, joita ei voitaisi kopioida ulkomailla. 6-vuotiaan urakehitysmahdollisuudet huoltajuushakemuksessa. Kuninkaallisten sisäpiiriläisten mukaan prinsessa Anne ja prinssi William pitivät vastahakemusta tarkastellessaan sitä niin merkittävänä varoitusmerkkinä, ettei sitä voinut sivuuttaa.
Ekaluokkalaisen esittäminen lapsena, jolla on urakehitysmahdollisuudet ja joka tarvitsee oikeudellista suojaa huoltajuusjärjestelyssä, on millä tahansa kohtuullisella mittarilla merkittävä asia oikeuden asiakirjoissa. Ja niin palatsin vastaus kiristyi entisestään. Institutionaalinen koneisto kiihtyi, ja prinsessa Annen äskettäin perustettu kuninkaallinen lastensuojeluneuvosto, Royal Child Preservation Council, aloitti toimintansa täydessä vauhdissa. Kuninkaallinen lastensuojeluneuvosto ilmoitti asiasta sisäisesti 1. helmikuuta 2026. Kensingtonin palatsin lähteet kuvailevat kuninkaallista lastensuojeluneuvostoa aktiivisimmaksi ei-poliittiseksi kuninkaalliseksi elimeksi sitten vuoden 1990 se itsemän Dianan kriisikomitean. Pelkästään tämä vertailu kertoo kaiken siitä, kuinka vakavasti tähän suhtaudutaan. Prinsessa Annen johtama ja kuningas Karle III suoraan raportoiva RCPC koostuu kuninkaallisen oikeudellisen neuvoa antavan toimikunnan Royal Legal Advisory Board korkeista virkamiehistä, 2 riippumattomasta lastenpsykologista, Yhdistyneen kuningaskunnan lasten ja perheiden asioiden ministeriön kansainvälisestä yhteyshenkilöstä sekä transatlanttiseen huoltajuus- ja kansalaisuuslakiin erikoistuneesta kansainvälisestä diplomaattiedustajasta. Sen peruskirjan tehtävänä on suojella ulkomailla asuvien kuninkaallisten jälkeläisten yksityistä kehitystä ja emotionaalista vakautta tilanteissa, joissa imago on ylivalotettu, kotitaloudet pirstaloituneet tai brändäykseen perustuva toiminta on ristiriidassa alaikäisten hyvinvoinnin kanssa. Tämä ei ole komitea, joka on perustettu kirjoittamaan raportti ja hyllyttämään sen. Tämä on elin, jolla on hampaitaan. Ja kulissien takana kuninkaalliset avustajat ovat alkaneet valmistella varautumisstrategiaa, johon osallistuu Britannian ulkoministeriö ja Britannian konsulaatti Los Angelesissa. Jos Meghan jatkaa tiedustelujen vastustamista, monarkia voi virallisesti pyytää oikeudellista yhteistyötä paikallisten lastensuojeluelinten kanssa, näkemystä lääketieteellisiin ja koulutusraportteihin, diplomaattisen suostumuksen nojalla ja hätätapauksissa lasten tilapäistä fyysistä valvontaa. Kuningas Karle ei ole vielä allekirjoittanut kyseistä direktiiviä, mutta luonnos on olemassa. Eräs vanhempi kruunun neuvonantaja tiivisti kannan selvästi. Kyse ei ole lasten takaisin saamisesta tai äidin auktoriteetin kyseenalaistamisesta. Kyse on maineen ja emotionaalisen romahduksen estämisestä. Jos lietistä tulee varoittava esimerkki, monarkian moraalinen oikeutus kulkee sen mukana. Meghan vastaa ja paljastaa enemmän kuin oli tarkoittanut. Tammikuun 28. Päivänä Meghan piti virtuaalisen lehdistötilaisuuden Zoomin välityksellä. Hän oli rauhallinen ja istui pehmeästi valaistujen hyllyjen ääressä, ja penkin kopiot oli järjestetty hänen taakseen tarkoituksella lavastettuja ja huolellisesti kontrolloituja. Hänen keskeistä viestiään, Lilietea, ei hyödynnetä. Häntä voimaannutetaan. Hänellä on lahjoja, enkä aio pyydellä anteeksi niiden vaalimista. Hän kutsui Harryä taantumukselliseksi ja jarruttavaksi. Hän puolusti Lietin vetämistä pois koulusta suojelevana, hoivaavana ja tunneälyydelleen reagoivana ajatuksena. Hän esitti itsensä visionäärisenä modernina äidinä, jota takapajuinen instituutio oli ymmärtänyt väärin. Mutta sitten hän sanoi jotain, jonka oli tarkoitus herättää myötätuntoa, mutta se herättikin jotain aivan muuta. Hän puhui omasta lapsuudestaan, yksiöstä äitinsä kanssa, käytetyistä oppikirjoista, luokkatovereista, joilla oli vanhat sukunimet ja jotka tuntuivat aina hyppäävän edelle. Hän kuvaili Lilietea toiseksi mahdollisuudekseen onnistua. Tuo ilmaus, toinen mahdollisuus, kaikui pisimpään palatsin tiedotustilaisuuksissa, koska se muotoilee Lilieten uudelleen, ei lapsena, jolla on oma tulevaisuus, vaan Meghanin keskeneräisen henkilökohtaisen tarinan välikappaleena. Kuten eräs palatsin sisäpiiriläinen asian musertavan yksinkertaisesti ilmaisi, et paranna omaa lapsuuttasi kaappaamalla lapsesi tulevaisuuden.
Nyt on puhuttu uudesta tavaramerkkihakemuksesta. Meghanin kerrotaan pyrkivän rekisteröimään tarkoituksella kirjoitetun lausekkeen Lietin nimellä. Jos hakemus jätetään, palatsi on antanut ymmärtää, että se saattaa johtaa viralliseen vastalauseeseen Ison-Britannian pehmeän diplomatian sopimusten ja mediatiikan valvonnan nojalla. Kasvatettu tarkoituksella kaupalliseksi tavaramerkiksi 6-vuotiaalle, joka kertoi psykologille haluavansa vain lopettaa hymyilemisen käskystä. Catherine liittyy hiljaiseen voimaan. Kaikki tässä tarinassa ei ole konfrontaatiota, ja itse asiassa viimeisten 2 viikon merkittävin kehitysaskel saattaa olla se, josta on puhuttu vähiten. Prinsessa Catherine on hiljaisesti asemoinut itsensä ainoaksi henkilöksi koko tässä konfliktissa, joka saattaa todella estää sitä muuttumasta peruuttamattomaksi. Ei siis kyse ole vain siitä, miten kasvatamme lapsiamme. Yksi ote varmennettu luotettavan palatsilähteen kautta. Olipa mikä tahansa, uskon, että molemmat haluamme heidän tuntevan itsensä rakastetuiksi ennen kuin he tuntevat itsensä tarkkailluiksi. Toivon, että voimme silti olla siitä samaa mieltä. Tuleva kuningatar kirjoittaa käsin naiselle, joka on julkisesti arvostellut perhettään, instituutiotaan ja maataan. Äitiyden valitseminen monarkian sijaan yhteiseksi perustaksi, se ei ole heikkoutta. Se on koko saagan hienostunein teko. Operaatio Huntu, 2 polkua. Palatsin sisällä viestintätiimit valmistautuvat jokaiseen lopputulokseen. Sussexin lapset tekevät söpöjä cameo-rooleja Netflixin sarjassa Harry ja Meghan. Kuninkaalliset vaakunat on hienovaraisesti upotettu kuten aina kuvioihin. Lauseita kuten kuninkaallisesta sukulinjasta sekä fontteja ja vaakunoita, jotka liittyvät kuninkaalliseen kokoelmasäätiöön. Jos nämä havainnot vahvistetaan ja Meghan ei noudata vaatimuksia, palatsi saattaa antaa täydellisen peruutusilmoituksen. Lilith säilyttäisi verilinjastatuksensa, mutta kaikki kaupallisiin tuotteisiin liitetyt kuninkaalliset visuaaliset tunnukset riisuttaisivat sen. Kuten eräs sisäpiiriläinen kuvaili sitä, se on jyrisevä signaali siitä, että sukulinja ei oikeuta lisenssiin, etenkään kun sitä käytetään kynttilöiden, ihonhoitovoiteiden tai elämäntaparetriittien markkinointiin. Mitä on odotettavissa? Joten tässä sitä ollaan. Helmikuussa 2026. Windsorin huippukokoukseen on enää muutama päivä. Meghan ei ole vahvistanut asiaa. Harry odottaa. Anne on valmis. Catherine on kirjoittanut kirjeensä. Charles katsoo. Ja 2 lasta. 7-vuotias poika, joka säpsähtää kameroiden tullessa huoneeseen, ja 6-vuotias tyttö, joka kertoi psykologille haluavansa vain lopettaa hymyilemisen käskystä, ovat kaiken keskipisteessä. Prinsessa Anne on todennut Britannian monarkian täydellä institutionaalisella auktoriteetilla tukenaan, että Lietin tulevaisuus ei ole kaupallinen omaisuus, ei brändi eikä alusta. Päätöstä siitä, miltä tuo tulevaisuus näyttää, ei tee yksipuolisesti yksikään vanhempi, joka toimii sekä kuninkaallisen perheen velvollisuuksia että lasten perushyvinvointia säätelevien laillisten ja eettisten viitekehysten ulkopuolella. Kruunun asema on nyt lukittu ja järkkymätön. Kysymys ei ole enää siitä, aikooko palatsi toimia. Kysymys on siitä, aikooko Meghan toimia ennen kuin heidät pakotetaan toimimaan tavoilla, joita hän ei voi perua. Kuten eräs korkea virkamies tiivisti asian, emme aio neuvotella lasten hyvinvoinnista. Me toimimme, vaikka kukaan muu ei toimisi. Kuningas Carle, mies, joka on elänyt läpi modernin kuninkaallisen historian tuskallisimmat luvut. Hänen oman avioliittonsa hajoaminen, Dianan julkisen elämän mureneminen ja lasten suojelematta jättämisen hinta laitoksen koneistolta näyttävät tehneen hiljaisen, harkitun ja peruuttamattoman päätöksen. Hän ei anna sen tapahtua uudelleen. Prinsessa Anne sanoi sen parhaiten tuossa sisäisessä puheessaan 30. tammikuuta. Meidän on suojeltava lapsia, ei kunnianhimolta, vaan ennenaikaisilta päämäärätietoisuuksilta. Ja Catherine, kuten aina, sanoi sen kaikkein inhimillisimmin.
Olipa mikä tahansa meitä erottaakin, uskon, että me molemmat haluamme heidän tuntevan itsensä rakastetuiksi ennen kuin he tuntevat itsensä vahtimaan. Kysymys? Ainoa kysymys, jolla on nyt merkitystä, on se, onko Meghan samaa mieltä. Joten kysymme teiltä viimeisen kerran. Mitä luulet hänen tekevän? Käveleekö hän Windsorin linnaan ja istuutuuko siihen pöytään vai eskaloituuko hänen tilanteensa? Näkeekö hän Lilyn lapsena vai oman tarinansa jatkona? Kerro se kommenteissa. Jaa tämä jonkun kanssa, jonka täytyy kuulla se, ja muista tilata kanavaa, koska tämä tarina on kaikkea muuta kuin ohi. Seuraava luku saapuu muutaman päivän sisällä. Kruunu on hereillä, se tarkkailee eikä räpyttele silmiään.